Olen Niklas Ylikauppila ja teen väitöskirjaa Turun yliopiston digitaalisen kulttuurin maiseman ja kulttuuriperinnön tutkinto-ohjelmassa ja suuntautumisvaihtoehtona on digitaalinen kulttuuri. Olen kotoisin Punkalaitomelta, jossa toimin väitöskirjatutkimuksen ohessa yksityisyrittäjänä. Aikaisemmin olen opiskellut digitaalista kulttuuria Turun yliopiston porin yksikössä, johon myös tällä hetkellä teen väitöskirjaani. Tällä hetkellä tutkin maa- ja metsätalouden digitalisaatiota ja siitä seuraavaa muutosta. Tutkin siis maa- ja metsätalouden teknologian kehitystä, digitaalista kulttuuria, teknokulttuuria ja ihmisten suhdetta teknologiaan. Tutkimusaihe on merkittävä, koska kaikki teknologia on alati kehittyvää, joten tutkittava ei tule koskaan loppumaan. Erityisesti maa- ja metsätalouden kohdalla eletään eräänlaista digitaalista murrosta. Teknologian kehityksen ymmärtäminen jokaiselta näkökulmalta on tärkeää, koska vain siten voidaan havaita muutoksesta seuraavia vaikutuksia, esimerkiksi siitä seuraavia hyötyjä tai haittoja. Tutkin teknokulttuuria eli vuorovaikutussuhteita tekniikan, median, kulttuurin ja sosiaalisten suhteiden välillä. Kokemus nousee tärkeän asemaan tutkimuksessani. Tutkimuksen tavoitteena on selvittää, miten digitalisaation ja digitaalisen teknologian käyttö on muuttunut teknologian kehityksen kuvaamisen yhteydessä. Miten se vaikuttaa maa- ja metsätalouteen, mitä haasteita ja mahdollisuuksia siihen liittyy, miten digitaalisia teknologioita, palveluja ja sovelluksia käsitellään ja miten ne vaikuttavat maa- ja metsätalouteen. Tutkimuksessani analysoin kansalliskirjaston arkistolähteitä, lisäksi kerään tutkimusaineistoa haastatteluilla ja kyselyillä. Tutkimustuloksiani voidaan hyödyntää maa- ja metsätalouden toimintojen suunnittelussa ottamalla huomioon onnistuneita tapahtumia ja välttämään toistamasta aikaisempia virheitä. Tutkimuskentällä on paljon erinäisiä tutkittavaa, mutta seuraavaksi haluan tutkia uusimpien teknologioiden muutosten vaikutusta maa- ja metsätalouteen.